tietenkin sehän kun sä kerrot. Ei vittus. Enemmän samalla tavalla kuin viimeksi. Kyllä. Sama vitteä kuin äsken. Nyt pommusta painata. Kyssäri sieltä takalla. Ja sitä medikkiä ei tarvii nukea niinku yhtään. Ei ollenkaan. Tosta noin. Reeppotuulla ja mitä paskasta. Täytyy sitten Stefaani saa puppi. Joo. Tuleeks niinku kovempia AOE vielä? Tulee. Se vähennää nää sitä damakea muiden kuin Lord. Sitten Deathcoiliin puppata. Sitten taas Pesterin strike otetaan alaspäin. Siksi pois. Joo. Ei vaan lähde, se vetää sit kun se menee loppuun, niin sellaista vedemus. Eli on vitun nopeuttajassa. Voi vittu, nyt menee kyllä fokusit ihan päin. Laiva potska enemmän. Here I come. Voitit peli. Voitit peli. Tästä läpi. Varo Pasi on se suorasti. Se on vähän semmonen juttu, että kai muuttaa väistää ja jollain on tosi todella pitää. Kilpa tippasi. Karma oli 0,1 sekuntia liian hyvä. Sä sait 0,1 sekuntia nopea. Se oli kehu. No niin, no. Saaks tulla? Oma pommeja. Just noin kaikki. Joo, että Mä menen punaan. Nyt voi tulla. Ei kun älä vielä. Noi räjähtää. Joo, nyt voi tulla. Mut siis ne räjähtää siinä missä me ländetään. Ei kun kato. Siis se pitää kattoo vähän silleen varman päälle. Koska sit me tiputaan aina samaan kohtaan ja ne pommit oli räjähtämässä just siitä mihin me tiputaan. Niin, mut kun te ootte ennenkin tullu vaikka silloin Voi, lähtenyt, kun Joo, mut me tultiin niinku melkein heti kun noin räjähti, ettei se ollut. Ei se nyt ollu mitään merkitystä. Siinä voi käydä äkkiä silleen, että tulee myöhässä. Ei meillä ainakaan. Kyllä me saadaan toi silleen, ettei se räjähä sitä aikaa. Ei sieltä kerkeekö se ensimmäinen volley tulemaan teille. Korkeinta. Ketäs me nyt luketaan? Enfox. Selvä. Kirveet tulee. Täällä on sit toi vitu... Paili. Ei tullu kirveet. Nyt tuli kirveet. Nyt. Hyvä. Nyt Kebra johtaa. Ja väliin. Boksi päältä. Ja rapsu sieltä. Varokaa menee. Tankki sinne väliin, ettei turvaisi. Hyväks sanoit. Joo, mä katsoin, ettei siellä näkyy ketään. Ja nyt vois he vaihtaa varmaan... Ja vähän. Ei tarvi. Ei. Joo, huntteri kerran. Ja sinne nyt sitten noi loiset sinne muut kaverit turoit siellä. Tuleeks sitten
Mamma mia. Here I go again. Yrittäkää tulla tähän päälle. Se tulee aivan kääntyy. Saa FD. Väli. Mitäpä? Ei tarvi just meni kulta. Usetti saa. Se pystyy mun mielestä vetää dettereen silläkin. Kannattaa melkein kokeilla, jos se ei oo. Koska mun mielestä mä saan vedettyä se kerran. Siis että... Aina sen pitää sanoa kukaan ottaa sen kanssa sen penetraattorin, koska sitten se hopitetaan muuten, koska meillä on kaksi. Niin no sekin on kyllä. Joo, tässä Faceissa sanoo muutenkin, että se on. Et peittää hoppia. Saaks tulla? Joo. Kyllä. Kannattaa tulla vaan. Jumalista mikä rämpi. Ja ketäs me nyt Admiral? Jaa. Väliin tankkisin. Ei ollu ees lähellä. Ei. Ei ainakin Mies. Kerro mitä käy. Ei tarvii tulla vaan. Tankkiväli. What? Meillä on 2 ressiä niin. What? Ootko vielä lähellä? Ois vittu siinä on iso ranki. Se tulee vähän lähellä. Just Varo rappu. Jaa. Kirvet. Ei sit tullu. Ui vittu, nyt sattuu loistaa. Ei se. Hippi meni vähän lähelle bossia. Onko sitä keskellä? Meillä on ei vittu, ei se. No en mä tiedä, sinne väliin. Yritän näin. Ei silpa tepsi. Ressi vaan. Eikö? Ei. En saa. Menkää väliin. Mikä? Ja vaihtakaa targettiin sit kans Marakki. Joo ei näin. Milloin meitä tulee? Ei vittu, ei Clealle. Koska tossa on 20 sekkaa ennen kuin se lähtee laivaan. Mulla on passireille aivan. Ei se on varmaan aivan vetää vähän Clea VT. Ei saa hopella online. Ei ookaan. No on kusetettu. I has been fucked. Kirvet. 3 sekkaa lähtee. Ja laivaa. Kohta. Milloin se lähtee? Tunnetun väliin. No niin, nyt laivaa sinne. Tää on nyt 3. grouppi. Ja älkää... Joo, ei... Siis tosi hidas tepsiä taas voi heittää, mut pistäkää semmonen dotti tyttö, koska mä oon taas... Joo, väistäkää nyt vaan näyttää minä. tulkaa pois nyt sieltä laivasta. Niin. Rakki hoitaa. Ja miksi Ilpo ei rest? Oma seura. No restataan tän jälkeen kun on. Joo. Ehkä ennemmin niin. Joo, ei tässä vaiheessa tarvii tepsiä käydä. Niin. Sanokaa jos alkaa näyttää siltä, että menee läpi. Kuis pitkään te ootte sen? Merkit kosseella. Okei. Mä katsoin, että menee läpi nyt. 15 kyllä. Mikä tilanne? Voi tulla. Nyt ois vittu hyväs päästä. Nyt jos pääs. Meen rokki valmiiksi, jos se seisoo. Voit tulla. Aha. Ai. No, väistäkää pommeista. Ja sit Mulla on se lähetin. Foxipää. Ja sitten... Joo, ja Ressi Ilpo. Tankkiväli. Mä veen forwardimaa pois. Eikö se Marakki nyt on? Hordaa, vittu se... Mitä vittu? Eiks lusti ois hyvä? On. Turretti rangeni. Saatte sen. Hyvä.
Tankki väliin, kiitos. On. Hyvästä vety. Sanoin, että tää menee vittu helposti, kun tapetaan toi. Tällä sanoo mitään. Kato, vittu se kaatui. Oi vittu. Saaks pois? Joo, saan. Turretti. Tuleeko sitten se... Väli. Väli. Eiku. Tää hoppaa se. Thanks. Nois. TP. MLG 3. Kumpaa? Minäkin osaan jotain. Mikä me sit tapetaan? Mulla on se CD. Siellä on turretti. Turretti. Tarvitkaa. Käväistämiseen. Tots. Saaks se? Saan. Hyvä. Se on hänes. Tää sanoo vielä. Ei vorokaan sen turretti alle sit. Melee pois. Vois vähän liiku. Asidippussa puolella. Ei se nyt. Asi. Välillä vittu niin sekoittaa vittu kuulee tulee. Okei, ei heittää sen lohi siinä. Yks turretti tulee vielä. Tää paska kuoli. Vittu miten tissiä läpsittelyy kun vedettiin alle. Se tykki vaan ja nyt on vaan pistää tää. Ihan vittu helppo. Ja sitten auttaa ihan vitusti, kun ei tarvitse näitä penetraattoreita miettiä. Että meillä ei tarvinnut tässä vikassa pelissä mennä yhtään kertaa väliin. Jep. Easy. Onks se nyt häneessä? No nyt siis on niin helppo, ettei jaksa edes sanoa mitään. Siis että niinku... Aihan vittu läpsytte. Hyvä. Mä en jaksa sanoa mitään, Oli vittu, toi niin helppo vittu. Elemoon. Mikä? Tää tulee. Ei vittu mitään. Ja rahaa. Mites Loine, tarviks tiereen? Mä tarvisin tieriä. Mulla sais 2 palan bonus.